tossa joku aika sit mä olin menossa käymään lääkärille kynsivallintulehduksen takii. Ihan peruskeissi. Mä ilmottauduin tiskille, menin oottaan. Eikä aikaakaan kun lääkäri kutsukin mut jo huoneeseen. Mä näytin sille mun varvasta ja se osas heti kertoo, et joika, sulla on klamydia. Miten niin mulla on klamydia? Mä en oo sarjattu seksikolta 2 vuoteen! En tiedä, eikä sait sun jotain vesipöltä reunasta. Mä olin aivan murtunut. Ja just kun tää tyyppinen ampui tommosen mun varvasta, niin sinne huoneeseen kävelee toinen lääkäri sisään. Tää eikä kaveri rupe vaan nauraa ja sanoo, et läppä oli, mä oikeesti paljon lääkäri. Mä rupesin toijentaa mun varvastelle oikeen lääkärille, mut se vaikutti hömmättä jotain siitä, että siellä on toinen potilas tulossa. Mä menisin infos selvittää asiaa, mutta ne vaan antoi mulle lasku käteen. En mä oo maksamassa tätä, ketä sä luulis kusettavas? Ei, sun pitää rauhoittua. On rauhallinen! Rauhoittu itse! Ei mua kiinnosta! Sit alkaa poliisi! Ne vie sut pian laitokseen ja toisen todellisuuteen. Pakoneet saa päädä sieltä, kunnes oot sä samaa mieltä. Päivä on hullu! Laitoksellistettu! Katsevatko hullu! Laitoksellistettu! Teet musta hullu! Laitoksellistettu! Laitokseen mä laitin vain ja poika paita täytyvä. Täällä on mä turvassaan vihollisilta itseltäni. No mulla menisi koko yö putkassa. Aamulla oli niin sairaan kova nälkä. Mä lähdin suorita tietä liimpiin hakemaan mun leppiherkkuun. Kinkkuista kroissattiin. Mä kävelin siihen paistipisteelle ja huomasin, siellä ei yhtä ainutta kinkkuista kroissattia. Mä kysyin työntekijältä, minkälaista operaatiota joka pyöritätte täällä. Se vaan sanoi, että en mä tiedä. Sit mä huomasin, että siinä mun vieressä oli joku muksu. Oli 2 pussia täynnä niitä kinkkuista kroissattia. Mä sanoin sille, hei skidi, heitä mulle yksi. Mulla on hirveä nälkä. Sano mulle. No mä oon vittu hippi. Mitä vittua? Missä vanhemmat on? Sitten äppä rupes itkeen ja varten tuli valittaa mulle, et mun täytyy lähteä, koska mä oon häiriöks. Miten niin mä oon häiriöks? Mä haluun vaan nostaa pari kikkyistä kroissattia, onks se liikaa pyydetty? Sano kyllä on, sun pitää lähteä menee. No anna mua tänne spetsin tosta mukaan. Ei kun nyt lähetään. Älä koske muhun! Parhaani mukaan pitämme pää kasassa. Kun tiesin, että mulla on tuolla suuspatto hobbyhoolilta, oli hyvässä alennuksessa. Eikö mun sillä sekunnilla kilata viesti, että sun matto on viety lähimpään noutopisteeseen? Miten niin mun matto on viety lähimpään noutopisteeseen? Mä vartta vasta tilanne sen kotikurtuksena, kun mä pääsen hakemaan tässä bussilla. No ihan sama. Mä kävelin sitä ainakin sen 6 kilsa hakeesta mun mattoa. Ja sit kun mä lopulta sain sen, niin tajusin, että oli vahingossa tilanne joku kylppärimaton. Mä sit koitin saada se palautettu, mut kun oli joku 40 pinaa jonottanut puolinaspa, sain vaan vastaukseksi, et kampanjatuotteissa tilaaja maksaa palautuksen. Onneks et täällä joku miljonääri sisällä, eikä siinä edes kaikki. Laskin, et toimeentulotuki ei kerkeä tuleille palautuksen takarajaa. Eli nyt mä joudun käyttää tätä kulista mattoa, joka on kaiken lisäks aivan liian karhee. Mun jälkipojat on niin herkät, et mä joudun muutenkin rasvaan nyt 3 päivässä! Huoneesta mua toiseen kuskaan lievittää mun mielen tuskaa ennen kuin ehtivät korjaa mun pään. Huoneesta mua toiseen kuskaan lievittää mun mielen tuskaa ennen kuin ehtivät korjaa mun pään. Oikeasti. Maksimaa Pepsiä.